No niin, morjesta taas YouTube. Tänään Minecraftin parissa. Ja mä oon vähän pelannut ilman, että olen kuvannut. Ja mä oon käynyt hakemassa itselleni sängyn tuolta jostain. Mut mulla on vähän bugaa toi sänky. Et ei niinku mitään muuta. Vähän vaan jotain. Mutta niin, nyt mennään kuitenkin asiaan. Tän jakson tarkoitus olisikin laittaa nää päälle. Mennä hakemaan kiveä täältä vähän lisää. Näin. Sitten vähän päivitetään varusteita. Eli otetaan vähän paremmat varusteet, JNE, kivivarusteet. Ja en mä tiedä mitään muuta. Mitä tekis nytten? Hakataan nyt tästä vähän tätä kiveä. 35, 34. Joo. Tänne voisi tehdä jonkun. Löytyyköhän tästä mitään? No. Hakkaan. Tai no enpäs hakkaa. No, tarvitaan vähän puuta. No. Ei käytetä noita lähellä olevia puita siihen, sillä ne vaan kaunistaa meidän pientä pihaa. Joo, mulla on vähän tuolla. Tarvitaan vielä vähän sen puuta. Ja sitten me voitais vielä. Ehdottakaa sitten kommenteissa, että mitä mä tekisin ensi osassa. Anteeksi. Noin. Vielä pari. Kato lentävää hiekkaa. Näin. Otetaan vähän kukkasia. Pioni. Ja possu. Tää. Näin. Joo, toikin kuluu vähän se. Tää voi olla sitten vähän tylsää, kun minä täällä minun mökissä pelleilen nytten hetken. Näin. Tehdään vaikka tikkuja. Nyt tää riittää. No, noin. Tehdään vaikka aluksi hakku. Ja sitten näin miakka. Ja laitetaan vähän näitäkin tän ei tikkuja, kun laitetaan ihan lankkuja. Noin. Ja sitten muuten mä olin vielä, mä olin tehnyt sen sängyn sinne, taisinkin kertoa.
Mut niitä lampaita oli ihan hirveän vaikea löytää. Ne oli varmaan 15 kilsan päästä täältä. No, tässä on hienoja vesiputouksia. Joo. Ensin. Vitsi. Mä unohdin taas. No ei mitään. Me aloitettiin tää ihan aamusta. Siis Minecraftin ajassa. Joo. Tuolla on tollasta. Joo. Näin. Ja sitten kaivois. No ei. Eiku ei. En mä viitti. Ja sitten. Mitä nyt tekis? Mä keksin. Nyt mä kyllä jaksoan tehdä videon, mutta siis en mä jaksa tehdä mitään. Sehän on tärkeintä, että jaksaa tehdä. Näin. Hakataan vaikka puuta. Tehän päätätte mitä mä teen. Päättäkää ensi jaksoa mitä mä tekisin. Laittakaa niistä kommentteja mitä mä tekisin. Tekisikö toisen talon nyt? No vaikka. Hakataan siihen puuta nyt sitten. Tää alkaa kohta varmaan riittää. Siellä on possu. Hakataan tää kirves nyt loppuun vaikka. Tollekin tulee käyttöön vielä jossain vaiheessa. Tollekin tulee käyttöön vielä jossain vaiheessa siis. Näin. Vielä 9 puuta. Tai siis näitä ihmeen kuutiota. Se katoskin heti. Ja nyt me mennään kotiin. Kotiin matka käy. Otetaan ihan kukkas. No, mä en oo nähnyt näitä ennen. Mitä kukin? Päivän kakkarot. Päivän kakkarot.
Mennään nyt nukkumaan kotiin. Muuten mä taidan pätkästä ehkä siksi aikaa kun mä kuvaan. Tai kun mä nukun siis.